Confidemur tibi Domine, et cum laudato Deum Salvatore meum,
varallisuudellaan ja viisaudellaan. Kuultuaan tänään
lähetettiin, oli Saulassalle kristitty. Lähetti tyttärensä, oman henkensä isänsä, kaupungin ulkopuolella asuvan luolassa asuvan pyhän evankelin luokse. Otetaan vastaan ja kuultuaan Katariina, Herakka sanoi tietäväisen nuoren, joka liittää sinne kaikessa. Ja kuvailee hänet. Ne kasvas on säteilemään niin kuin auringon paisto. Ne viisautensa oppia koko luomakuntaa. Ne rikkaudessa antaa kaikille maailman kansakunnille. Mutta niitä se ei koskaan vähene. Ja mietituntonsa on verkansa vaiva. Tämä on kuvaus taivaallisesta sulmasesta, erästämme. Kaihoton pieneisen sielus kiihkeen halun nähdä hänet. Jos teet niin kuin käsken, ja muukin sanoi, tulet näkemään tämän mannekkaan miehen kasvoja. Kun erosivat vanhien munkki, hoisi Katarinalle ikonin, jossa Maria oli Jeesus lapsi käsivarteensa. Ja käski, että rupeamaan luottavasti taivaan kuningattarelle, taivaallisen suomalaisen äidin. Katarina teki, kun on sanottu, ja rukoili koko ilmi. Sä näette pyhimmän neitsyön, joka sanoo pojalle, katsoo sun palvelijattaresi, kuinka oikeuden mukainen ja kiveellinen hän on. Unessa Jeesus lapsi käänsi katsomassa pois sanoen, ei hän ole humaja epäuskoinen, kiperä rikollinen, en voi sietää häntä. Ennen kuin hän hylkää jumalattomuutensa. Surullisena Katariina palaa Herakkoon luokse, kertoo hänelle, mitä on nähty unessa. Merokoitat vastaan rakastavasti, opettaa hänet uskomaan Kristukseen ja kieltäneet säilyttämään puhtoutensa nuhteettomuutensa ja rukoilemaan lakkaamaan. Sen jälkeen hän antoi pian Katarinalle kasteen. Mitä hän taas näki ensin Mariassa lapsensa kanssa. Tämä kerta hän katsoi häntä lempeästi. Ja tämä myös kauniin sonnuksen. Merkinä kiitoksesta taivaallisen sulhasen. Hyvin lähellä tämän kääntymisen tapahtumaan. Sen Itä-Rooman alueen keisari Maximian oli Aleksandriassa pakanaamisen juhlien yhteydessä. Ja tämä läsnäolo teki juhlassa erityisen upea. Juhlieläinten puudot, savu, uhrien tuoksu ja vilkkaat väkijoukot armoin saastuttivat kaupunkia. Toivat myös mukaan ihmisuhreja, jotka tunnustivat Kristusta, jotka eivät kieltäneet Herransa. Ja tuomittiin martteri kuolemaan. Nähdessä nämä pian Katarinan rakkaus kristittyjen marttyrien kohtaan. Hänen kiihkeä halu lievitellä kärsimyksiään. Pakottivat hänet puhumaan pakanoille ja keisarille. Esittäessä itseänsä heille. Ja Katarina tunnusti uskonsa Jumalaa. Ja paljasti oppineisuuden ja viisaudella pakanoiden virkeet. Ja
Otaca hänet, osoittaakseen pakanallisen, missä on ylivoimaisuuden. Esari käski 50 valtakunnan oppineista filosofeista väittämään hänen kanssaan. Mutta pidin myös päihitti viisaa, ettei itse tulevat uskomaan Kristukseen. Nyt keisari, jolla ei ole ollut toivon vakuuttamaan pyhä Katariinaa, yritti sen sen houkutella häntä lupaan rikkauksia ja mainetta. Saatoin heti vihaisen kielen täyttyvän vastausta. Keisari käsi kiduttamaan Katariinaa ja toimi tänne vankilaan. Keisarin saattaessa mukana myös keisarin armosta. Olet kuullut paljon tästä Katariinasta. Semmoisen olisi nähdä hänet. Ja tajunnut myös sotilaskomentajan Porfiriusin seuraavan häntä vankilaan sotilasjoukkoon saattamaan. Ne tulivat sinne, ne kohtasivat ja Katariinan vahva henki ja kasvo, jotka säteilevät jumalallisesta armosta, teki vaikutuksen keisarina. Nyt pyhä Marttiili selitti opetus Kristuksesta hänelle ja tämän saattueelle. Henki kääntyivät Kristukseen. Seuraavana päivänä. Ja Katariina kuoli uudelleen tuomioistuimen keisarin eteen. Ja sitä uhattiin rikkoutua teloissa pyörällä. Pyörä, josta on tullut hänen omaa symboli tai merkkiä. Jolloin luopuisi kristinuskosta ja uhraisi epäjumalille. Saatoin esimerkiksi marttyyrissä, joka mennä hänen edellään. Ja Katariina tunnusti Kristusta ja kääntyi itse menemään teloispiirin teloitus reitä vasta kohtaan. Kertoi, että enkeli rikkoi niitä ja hajusivat monien pakanoiden läsnäolossa. Nähdessä tämän ihmeen, keisarin August ja Porfirius, joka oli vierailleet hänen luona vankilassa. Muutaman sadan sotilaiden kanssa tunnustivat uskonsa Kristukseen kaikkien edessä. Joutuivat heidät itsekin tuomittiin marttyrin kuolemaan. Keisari tuli jälleen houkutella ja marttyrin ehdottaen avioliittoa hänelle. Ja sain jälleen ymmärrettävästi kaiken tapahtuneen jälkeen nopeasti kielteinen vastaus. Sen sijaan pyhä Katariina tunnusti uskollisuutensa taivaalliselle sulhaselle Kristukselle ja rukoili häntä, niin se kumarsi päänsä telottajan miekan alle ja käänsi marttyyrin puolelle. Ja kerrotaan tapahtumista ja Katariinan marttyyrin kuolemassa. Pyhimykset ovat meille sekä esirukoilijoilta myös esimerkki. Tämän pyhän marttyyrin kuolemassa voimme oppia. Jumalan viisauden tavoittelu ehkä aina johtaa maallisiin rikkauksiin tai kunnian osoituksiin. Katariinan tapauksessa tämä viisauden tavoitteleminen johtikin hänen marttyyrin kuolemaan. Onko se ehkä näyttäisi niin maailman silmissä? Hän ei kuitenkaan ole typerä. Tehdessä valintasi mieluummin kuolla Jeesuksen puolesta, kun elää kieltämällä hänet. Kaikki palkinnot, joita
vedetekö kalmenutensa? Tai muuten muuttuisivat kuolluksi vaihdoksi? Ne rehellisyyden ja nuhteettomuuden seuratessa Jeesusta Kristusta. Ja mies itse sanoo, mitä kirjoitte ihmistä, niin se voi olla se koko maailma, mutta menettää sielussa. Millä ihminen voi olla sielussa takaisin? Vastaus siinä on. Ei mitään. Ei millään tavalla. Pia Katarina on esimerkki meille. Tässä sekä tärkeydessä syventyä jumalallisen viisauteen. Ja että myös oppimaan uskoa yhä paremmin. Että myös pysymme lujana tässä uskossa. Joka ei ainoastaan ole maallista viisautta korkeampi, mutta myös ainoa tie sielujen pelastukseen, taivaan voittamiseen, joka arvo on korkeampi kuin kaikki ne lahjat, ja tämä maailma tarjoaa. Joukon Pietarina ei vain esikuva meille, mutta myös esirukoilijoiden puolestamme. Mutta mekin hänen kanssaan saisimme nähdä kerran, kun säteilyt kasvoivat hänen valtakunnassaan. Dominus vobiscum, et Deus Spiritu tuo, Amen.
Et si ne expandes in ultimum factum est, et si vita et vita
Signore.